kolari. Terve, terve taas kaikille. Asko te irrallinen haittatekijä täällä taas seikkailee. Tässä vaiheessa haluan sanoa erittäin suuret kiitokset kaikille, jotka on kanavan tilannut. Tilaajia on melkein jo 100 kanavalla ja tämä oli aikamoinen yllätys tämmöiselle keski-ikäiselle tai sairaanhoitohenkilökunnan mukaan nuorelle miehelle, että kanavalle tulee seuraajia näinkin monta. Tänä päivänä meillä on ohjelmassa Vaaran etuysi täällä Oulun golfkerho kentällä Sankivaarassa ja ollaan menossa junnuohjaajien kanssa pelaamaan 9 reikää. Setti tulee olemaan semmonen, että meistä ei kukka tällä hetkellä ohjaajista tiedä, että millä mailalla kierros täytyy pelata. Tämähän on aika jännittävää sillä tavalla, että se voi olla driveri tai sitten se voi olla putteri tai jotakin siltä väliltä. Mutta aika mielenkiintoinen kierros siis luvassa. Katsotaan, miten homma etenee. Lähdetään lämpäämään ja ottamaan jännityksellä, että mitä se Henkka kertoo meille mailavalinnasta. Tuossa justiinsa Henkka kertoi meille, että rautakutosella mennään tänä päivänä. Se on just sopiva greenibunkkerimailla se kutonen, eikö niin? Oh. Lähdetään mätkimään palloja ja katsotaan, että mitä pelistä tulee. Kolme palloa taisi olla väylän ulkopuolella. Aika hyvällä prosentilla paukutettiin väylä. Katsotaan millä prosentilla paukutetaan kriini. Mitta on 162 lippua ja Henkka näyttää miten se vejet. Kyllä. Näyttää aika hyvä. Kyllä. Missä kriini? Kriinillä. Aivan loistava. Täällä pääsee näyttämään mallia, miten bunkkerista vedetään rautakutosella. Elää seuraavaa lyöntiä. Totta kai. Se oli hyvä. Oi. On tämä vaan hyvä putteri. Oliko niin, että yksi pallo meni vettä? Muuten kaikki pelissä ja aika nätissä nipussakin kaikki pallot tuossa. Yrittämään semmoista hirveätä kylykkäriä, että se juoksee kilometrin verran vielä. Kylykkärinähän se lähti, mutta vähän liikaa tuonne vasemmalle. Pallo ehtäisi. Sinne se napsahti kriinille. Pikku nätti sipaasu. Sieltä putataan sitten. Kolmonen lähti tuosta, niin nyt putataan sitten bogia. Tuplaustavoite. Noin. Aivan loista. Mitä? Polari!
ihan oikeesti. No meni, se on minun pallo siinä takana ja se hävisi. Kyllä. Come on. Yes. Näin helppoa täällä Oulun golfkerholla ohjaajilla on pelata. Tehdään holareita joka ikinen kierro. Holari. Onko Tatu tehnyt holaria ennen? Uskomaton. Eikö se monesti silloin tuu just, mistä vähiten uutta? Ja tuo ei ollut edes mikään semmonen rapaa kylykkäriveto, kun aivan kunnon kaaria. Pomppu ja rullikuppi, niin aivan mahtava. Yes, joo. Aivan oikein, hä? Oli kyllä aivan jäätävä vetulta puuta. Ei voi muuta sanoa. En oo ennen nähnyt, kun holaria on tehty. Tuo oli niin, kuin niin komia. Aivan mahtava veto. Vitsi. Sinne tulee itselläkin kylmät väreet tuommoissa. Näkee, kun kaveri vettää. Pallo katoaa kuppi ja kät nousee ilmaan. Mailla lentää. Huhhuh. Hyvä. Oikea tuloja veroja. Avauksen jälkeen pallo oli semmoisessa paikassa, että ensimmäinen osui ihan päälle, pomppasi puoli metriä taaksepäin pallo. Sitten toinen pomppasi puoli metriä eteenpäin, sitten kolmas. Ja siinä välissä tuli pelaamaton paikka vielä, niin kolmas sitten lähti ja se on tuolla keskellä latua. Mä olen 200 vielä. Tarkoitus oli kyllä vettää feidi tuonne bunkkerin oikealle puolelle, mutta ei se kääntynyt. Lähti ihan suoraan. Ei mitään. Bunkkerista ylös. Nyt meillä on mielenkiintoinen väylä. Tämä Apila par 3 ja lipulle 75, että ollaan tarkkoja. Yes. Minkä verran Atella tullut kierroksia tänä kesänä? Semmoisen, vasta 50 suurempiin. Semmoinen sopiva kierros. Joo, kyllä. Vähän ihmettelyt, jos paljon sulla on. Onko sata? Ei. Itse asiassa on pelannut saman verran kuin sinäkin. Joo. Että taitaa olla joku 48-49 ja aika paljon ysejä tullut pelattua. Se on tuo ysikiertäminen semmoinen, että siinä niinku pystyy treenaamaan peliä. Niin, helposti, että sopivasti uppoaa arkeenkin vielä se, niin, että just työpäivän jälkeen tai niin kuin ennen työpäivän. Pakko ihailla niitä, että käyppi 100 kiekkaa pelaa. Niin, että siinä kyllä niin kuin, ei paljon muuta tehdä kauan. Niin. Tuossa lähdin puottamaan grippiä mailasta. Otin aivan alakripin kiinni ja ajattelin, että puotaan sillä sen mitä kaaresta pois. Ei se varmaan se mitta ollut ihan huono, mutta kaari oli niin matala rautakutosesta, niin se sitten meni tuonne vasemmalle ja otti loikat, toivottavasti ei autin puolelle. Niin. Se oli ihan napakka veto siihen paikkaan.
Niin miksipä golfia ei voisi pelata tälle isommassa porukassa eikä vaan neljän ryhmissä. Se vaan vaatii vähän sitten sitä organisointia noihin lyönteihin, että se on sujuvaa se peli. Vähän on justiinsa niin irrallisen haittatekijän kuuluukin pelata golfia. Joko lähdetään aamulla pimiässä pelaamaan, tai sitten työpäivän jälkeen lopetetaan illalla pimiässä pelaamaan. Kuusi lyöntiä. Taisi niin ikävästi käydä, että klubitalokin meni jo kiinni. Ei päästy holaria juhlimaan sinne. Legendaarisen urheiluselostajan sanat. Nyt meni kuva ja kohta menee varmaan äänikin. No, 52 lyönti. Teemulle voit. Aivan mahtavaa settiä. Eikö ollut taitavaa hiekkapelaamista Katulla? Oli, aivan mahtavaa. Siitä sisuntuneena sitten holari. Kyllä. Se oli taas semmonen irrallisen haittatekijän pimiä golfkierros, että ei muuta kuin seuraavaan kertaan ja palataan asiaan. Se on moro. Mun toimintasuunnitelma on ihan puhas kylykkäri vaan.